Tervetuloa striimiin, arvoisat katselijat. Teitä on siellä tällä hetkellä kokonaista yksi kappaletta. Mutta joka tapauksessa tervetuloa striimiin. Täällä on mulla vieraana Vasemmistoliitosta Elina Kauppila ja Piraattipuolueen varapuheenjohtaja Marek Nitsar. Elina ja Marek on kumpikin Helsingin ehdokkaita nyt kuntavaaleissa. Ja mä avaan heille mikin, niin he voivat itsensä esitellä. Tässä nyt ainakin mulla näkyy jonkun verran värinää tässä kuvassa. Toivotaan, että tonne striimiin ei tuu kovin pahoja värinöitä. Teknisessä mielessä näyttää olevan asiat ihan kunnossa. Mä voisin aloittaa itse esittelemällä itseni. Eli mä oon Utu Hopiavuori. Tässä tammikuussa sain Utun etunimekseni, aikaisemmin on ollut Ari Martin nimellä tunnettuna, ja se on ollut tosi kiva tämmönen identiteetin kehittymisen paikka. Mä oon 38-vuotias perheisä, vuoroviikkovanhempi, ja tällä hetkellä mä oon myös Piraattipuolueen puoluevaltuuston puheenjohtajana. Ja voisiko nyt vaikka Elina vähän kertoa, että kuka sinä oot ja mikä sinä oot näin politiikan ulkopuolella? Joo, kiitos. Ja kiitos, että kutsuit tänne. Mä oon siis Elina Kauppila ja mä oon Vasemmistoliiton ehdokkaana ekaa kertaa kuntavaaleissa ja ekaa kertaa ylipäänsä missään puoluepolitiikassa. Mutta sä kysyit, että kuka mä oon noin niinku muuten, niin mä ehkä sanon, että mä oon ympäristö- ja ilmastoaktivisti. Mä oon ollut sitä tosi pitkään ja mä oon 41 ja ehkä viime aikoina on eniten ollut mediassa Elokapinan jutuista. Ja sitten lisäksi mä oon kouluttaja, meditaatio-opettaja, kahden lapsen äiti ja mitäs kaikkea muuta. No aika paljon kaikenlaista muuta. Mutta kyllä mä niinku aika vahvasti identifioidun aktivistiksi ja mulla on sellainen niinku anarkistitausta ja tällainen ympäristöaktivistitausta. Ja hyvää naisten päivää. Kiitos. Kiitos samoin. Haluatko Marek itsensä nyt esitellä? Joo, kiitos ja hyvää naisten päivää kaikille. Siis minä olen Marek Nechada, olen 30-vuotias fyysikko ammatilta. Olen kolmen lapsen isä, naimisissa olen siis, ja mitä vielä, ehkä mielenkiintoista on, että minulla on maahanmuuttotausta, eli minä olen asunut Suomessa 7 vuotta nyt jo, 2014 tulin Suomeen tekemään diplomityötä ja sitten myöhemmin jatko-opintoja. Tekniikan tohtoriksi valmistuin pari kuukautta sitten ja yes. Joo. Onnea tosi paljon tutkinnosta. Se on aika harvan hupia tänä päivänä, että saa tohtorin arvon. Se on suuri saavutus ja mä arvostan sitä tosi paljon. Kiitos. Ja sitten yleensä näissä striimeissä niin ollaan tosiaan lähdetty sitten sen jälkeen, kun ollaan itsemme esitelty, niin puhumaan siitä, että minkälaisia me ollaan poliitikkona, minkälaiset asiat on tuonut meidät politiikkaan, minkälaiset asiat on tuonut teidät politiikkaan ja mitkä on teille tärkeitä asioita. Haluatko vaikka Elina taas aloittaa? Saat ihan vapaasti aloittaa nyt. Joo, kiitos. Niin, että minkälainen mä oon poliitikkona? Tosi vaikea sanoa, mä en oikeastaan identifioi itseäni vielä niinku poliitikoksi, että mä ajattelen, että mä haluan, että mä oon sellainen niinku äänitorvi tällä hetkellä, jotenkin mä ajattelen, että tää mun kuntavaalikampanja on enemmän sellainen niinku, että mä olisin rakentanut sellaisia vanerisia nuolia, sellaisia Nyt pätkäsi vähän nettiyhteys ilmeisesti, mä sanon, kuva pysähtyi ihan täysin. Aha, nyt. No niin, sieltä tuli toinen Elina Kauppila. Moi, en tiedä yhtään, millä se on heittynyt ulos tästä. Joo. Tervetuloa takaisin.
jatkan tästä suoraan, niin että ajattelen tavallaan, että mä oon enemmän sellainen tässä niin kuin kampanjassa sellainen, että kun haluan nostaa niin kuin yhteiskunnalliseen keskusteluun tiettyjä aiheita, ja että ne aiheet on mulle tosi tärkeitä, joiden parissa mä oon tehnyt jo niin kuin kansalaisaktivismia ja sellaista ruohonjuuritason toimintaa jo niin kuin pitkälle toistakymmentä vuotta. Eli mä haluan tuutata niin kuin näitä ilmastokysymyksiä, mä haluan tuutata niin kuin niitä niin kuin vaan sellainen blastaa niitä ilmastokysymyksiä tänne kuntatasolle. Ja sitten toisaalta haluan myös niin kuin yhdenvertaisuustyötä tehdä. Yksi mun ystävä kysyi mut viime viikolla, se lähti mulle viestin, että do you really believe in the parliamentary system? Ja sitten tämä oli chatissa, sitten mulla on kuvakaappauskin siitä. Ja sitten mä sanoin, että well, I don't know, but I think my campaign is more like a counterforce to anti-fascism and the far right. Eli mä ajattelen, että ennemminkin niin päin, että koska mun mielestä yhteiskunnallinen tilanne on tosi huolestuttava, meillä on niin kuin äärioikeiston organisoitumista tapahtuu tällä hetkellä, ja mä ajattelen, että me ollaan sellaisten yhteiskunnallisten muutosten äärellä, jossa voidaan tavallaan niin kuin lähteä moneen suuntaan, niin sen takia mä ajattelen, että mä blastaan vaan tätä niin kuin antifasismia ja ilmastotekoja. Kuulostaa kyllä tosi mielenkiintoista tällainen pohjoitusta meidän keskustelua, mikä tässä on. Mites Marek, sinun matkasi poliitikoksi, mitä sinä pidät poliitikkona tärkeänä? No, siis alun perin mä liityin Tšekin piraattipuolueen jäseneksi vuonna 2009, eli se oli kun puolue perustettiin, ja itse olin 19-vuotias silloin, ja miksi siis Tšekissä oli niin kuin silloin tietynlainen poliittinen tilanne, että no nykyäänkin se on vähän eri, mutta silti se niin kuin Tšekin hallinto on hyvin korruptoitunut, aina on ollut, ja siis tämä oli se sellainen puolue, joka oli uusi, eli sillä ei ollut sitä korruptiota taustaa. Se ei ollut minkään miljonäärin rahoittama, koska Tšekissä oli ollut sellaisia puolueita, niin kuin pienpuolueita, jotka pääsivät parlamenttiin, mutta yleensä niiden taustalla oli yleensä jokin miljonääri, joka sitten ajoi omia intressejään. No sitten ennen piraattipuoluetta vihreät pääsivät Tšekin parlamenttiin, mutta ne sitten tekivät sellaisen tavallaan poliittisen itsemurhan, kun he heti lähtivät oikeistohallitukseen, ja se niinku sellaiselle vihreälle vasemmistoliberaali äänestäjälle oli liian kova pähkinä. Eli mullekin se olisi, että hyvin todennäköisesti, jos nykyään, jos piraattipuoletta ei olisi ollut, ja Tšekin vihreät eivät olisi tehneet tätä virhettä, niin todennäköisesti musta olisi tullut vihreiden jäsen. Mutta sitten kävi niin, että perustettiin piraattipuolue. Mä voin heti allekirjoittaa sen poliittisen ohjelman. Se oli uusi puolue, kuten sanoin jo. Ja sitten olin koko ajan Tšekin piraattipuolueen riveissä. Myös kun muutin Suomeen, mä jopa sitten
pariksi vuodeksi minut valittiin Tšekin piraattipuolueen puoluevaltuustoon. Sitten se pääsi parlamenttiin. Nykyään se on Tšekin piraattipuolueella on toiseksi suurin kannatus Tšekeissä, eli siitä tuli ihan suurpuolue nykyään. Ja tavallaan nyt mä haluaisin jotenkin välittää niitä kokemuksia, jotka johtivat siihen Tšekin piraattipuolueen menestykseen Suomeenkin. Eli mä toivon, että mekin kasvamme Suomessa ja että meidän ajatukset, jotka ovat yhä oleellisempia, koska sellaisia vapausten ja yksilön vapausten rajoituksia tulee koko ajan. Sitten teknologia kehittyy, on sellaisia mielipidevaikutuskanavia, joita ei ollut 10-15 vuotta sitten. Eli ja sitten musta tuntuu, että no ei se vaan tunnu, siitä on objektiivistakin dataa, että periaatteessa pääoma tai sitten poliittinen pääoma ja valta sitten siirtyy koko ajan vain pienen joukon käsiin, ja demokratia kärsii ja plutokratia vahvistuu tavallaan. Aivan. Eli tätä vastaan mä olen poliitikkona. Aivan. Mä itse tosiaan, mä en tiedä, Marekka ei varmaan kuullutkaan, me ollaan siis molemmat samasta puolesta piraattipuolueesta, ja mä oon tullut piraatteihin sitten vähän eri reittiä, eli silloin minun nuoruudessa ja opiskeluaikoina ei ollut olemassa vielä piraattipuoluetta, ja mä olin silloin keskusta-opiskelijoissa, ja olin muun muassa keskusta-opiskelijoiden hallituksessa tuossa 2009. Ja sitten tämän keskusta-opiskelijoiden hallituskauden aikana Suomeen tuli tämmöinen hieno sensurilaki, että viranomaiset voi päättää sensuroida mielivaltaisesti sivustoja ihan vaan väittämällä, että se on lapsipornoa. Ja tämä on yksi semmoinen aika oleellinen tekijä, minkä takia mä sitten niinku tuskastuin siinä vuoden aikana, kun tuntui, että vaikka mä kerron, että minkälaisia asioita liittyy yhdenvertaisuuteen tuolla mulla soittavissa poika Discordissa, mutta ihan sama. Mitä liittyy yhdenvertaisuuteen ja oikeuteen ilmaista itsensä netissä ja ylipäätään nettiin liittyvissä asioissa, niin mä koin, että keskustapuolessa ei ymmärretä tekniikkaa. Ei ymmärretä sitä, miten tärkeää on ihmisten pystyä ilmaisemaan itsensä vapaasti ja tai sillä niin totta kai niin kuin muita kunnioittaa, mutta siis ilmaista itsensä internetissä ja elää tämän vuosituhannen politiikkaa. Ja sitten minä kirjoitin silloiselle puheenjohtajallemme Antti Kurviselle, joka on tällä hetkellä siis keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja, kirjoitin sitten kirjeen, että näistä ja näistä syistä niin mä päätän luopua keskustan jäsenyydestä ja siirtyä piraattipuolueeseen. Ja sitten pysyttelin piraattipuolueessa aika pitkään niin kuin taustalla ihan perusäänestäjänä, hakeuin vaan tuohon vaalilautakuntatyöhön aina, että kun se on ollut mulle semmoinen tosi tärkeä asia, että mä saan auttaa yhteiskuntaa toimimaan niin kuin yhteiskunta toimii, eli ymmärrän sen toimintaperiaatteet ja näin päin pois. No sitten tuli kuntavaalit 2017. Ja mä olin silloin Helsingin piraattien varapuheenjohtajana, ja siellä sitten päästiin neuvottelemaan vaalin jälkeisestä ensimmäisen kunnanvaltuutetun jälkeen, niin päästiin neuvottelemaan luottamustoimipaikoista, ja totesin, että se on oikeastaan aika kiva, että piraateissa tämmöinen nuori
nuori pojankloppi pääsee niin kuin isoihin neuvottelupöytiin tavallaan niin kuin kertomaan sitä, että mikä meidän puolelle on tärkeää, ja tämmöinen taustavaikuttaminen niin kuin konkretisoitu, kuin tärkeäksi se oli. Toki mulla tuli siinä kohtaa myös tämmöisiä pieniä henkilökemiä ristiriitoja silloisen meidän kärkiehokkaan Petrus Pennasen kanssa, joka pääsi siis valtuustoon. Ja sitten myöhemmin Petruksesta tuli tuo meidän puolen puheenjohtaja, ja siinä samassa yhteyksessä niin meidän sääntöjä uudistettiin ja päätettiin avata puolueen valtuusto. Ja mulla kun on semmoinen, miten sen sanoisi, vähän korostuneenkin tuota voimakas oikeuden tunto, niin mä ajattelin, että no, minä voisin tässä kohtaa niin käyttää sitä asiantuntemusta, mitä mulla on kertynyt tuota byrokratian puolelta, niin puolueenvaltuuston puheenjohtajan paikalla, ja hain ja pääsin puolueenvaltuuston puheenjohtajaksi, ja sillä tiellä olen. Että mielenkiintoisia asioita ollaan päästy käymään läpi keskusteluissa ihmisten kanssa, ja voin sanoa, että aika iso osa Suomen pirateista on mulle niin ihan puhelinnumero tuttu, että mä soittelen heille ja käyn asioita läpi heidän kanssaan. Oli vähän pitkä johdanto itteeni, en ole aikaisemmin näissä striimeissä sitä kertonut, mutta ajattelin, että nyt kun on vieraana meillä Vasemmistoliiton ihminen, niin haluatko sä kertoa, että miksi Vasemmistoliitto? Joo. Ajattelin lähinnä niin tyyli, että minkälaiset asiat siinä Vasemmistoliiton politiikassa ja ohjelmissa ja tämmöisissä niin on niin tavallaan sykähdyttänyt tai tuonut sen lähelle. Joo, mä oikeastaan ajattelin, että pitäisikö mä sanoa, kun mä jouduin tässä katsoa mun kännykkää, ja mä ajattelin, että se saattoi näkyä, ja mä ajattelin, että mä kerron, että mun lapsi oli satuttanut itseään ulkona, ja se laittoi viestin, että sattui, ja sitten mä sanoin, että jos haluaa, niin voi tulla tähän mun kainaloon. Ja tää oikeastaan vähän niin kuin liittyy myös, mä mietin siis, että sanoinko mä tämän vertauskuvana siihen, että tää on vähän niin kuin se, minkä takia mä oon Vasemmistoliitossa. Että mun mielestä Vasemmistoliitto niin kuin huolehtii pienimmistä. Ja mä identifioidun itse vahvasti työväenluokkaan. Mä ajattelin, että mun pitää esimerkiksi tässä kuntavaalikampanjassa ottaa niin kuin kuva mun kotitalon edestä ja sanoo, että mun ei tarvi lähteä minnekään feikkaa, että mä asun kaupunginvuokratalossa, koska mä asun kaupunginvuokratalossa ja mä oon kaupunginvuokratalossa kotoisin. Ja sitten ehkä niin kuin mulle Vasemmistoliitto on helppo valinta sen takia, että niillä on niin kuin tosi, mun mielestä tosi radikaalit ympäristömielipiteet, mutta samaan aikaan on tosi vahvassa semmoinen sosiaalisen oikeudenmukaisuuden niin kuin tiedostaminen. Ja sitten ehkä mun pitää myös sanoa se, että mä tunnen Vasemmistoliiton politiikan tosi hyvin ja niin kuin ne arvot siellä taustalla. Ja se on yksi niistä syistä, koska niin kuin, se on mulle niin tuttu puolue. Ja tämä johtuu siis siitä, että mun isoisä oli poliitikko, vasemmistopoliitikko, niin mun on tavallaan niin kuin helppo allekirjoittaa ne arvot, mitkä siellä on taustalla. Mutta se ei tavallaan tarkoita sitä, että mä en taas esimerkiksi just piraattipuoluetta tunne niin hyvin. Ja mua ei myöskään pyydetty piraattipuolueen ehdokkaaksi, mutta jolloin mä olisin ehkä sitten niinku kysynyt, että mikä tarkemmin. Mutta mua pyydettiin Vasemmistoliittoon ja mä tunnen sen politiikan, niin se oli mulle helppo päätös. Joo, se itse asiassa mua ei haittaa ollenkaan, jos sun poika on ihan sinut sen kanssa, että tämä striimi menee livenä internettiin. Ja sitten tämä striimin tallenne, niin menee YouTubeen, eli piraattipuolen kanavalle, ja sitten mahdollisesti, jos teillä on teidän oma, niin kuin Vasemmistoliitolle joku oma kanava, niin voin antaa tämän striimin tallenteen teille, että voitte sitä käyttää niin ihan vapaasti. Tämä tallenne tulee nimittäin Creative Commons -lisenssillä, eli sitä saa käyttää uudelleen, ja se on ihan tärkeä arvo pirateissa. Mulla tosiaan laitoin äskettäin tuolle pojalle, se oli mun poika, joka yritin Discordissa soittaa, niin laitoin hänet, että tässä on striimi menossa. Et ihan vapaasti saa tulla, jos se on niinku fine sen kanssa, että internetistä ei saa sitten mitään pois. Ja juuri tämä on myös tärkeää muistaa se, että vaikka täällä mitä puhutaan, niin ollaan silleen aikuisia ja huolehditaan siitä, että ei avata semmoista, mitä ei sovi
tavallaan tunnistetaan omat rajamme siinä, että avataan sen verran, kun on sopivaa internetin avata. Miten Mari... Joo, mun lapsi siis sanoi, että hänen ei tarvitse päästä Kainaloon. No niin. Mites Mari, piraattipuolueen ohjelmat, minkälaiset asiat piraattipuolueen ohjelmassa sulle on tullut tärkeäksi ja mitä sä haluat sanoa nyt Vasemmistoliiton ihmiselle, joka hakee samaa valtuustoa sun kanssa? No suoraan sanottuna Vasemmisto on yksi niistä puolueista, jota harkitsisin, jos piraattipuoletta ei olisi olemassa. Eli periaatteessa nykyään Suomen poliittisella kentällä se olisi toki piraattipuolue, vihreät ja Vasemmistoliitto, joiden politiikkaa mä voisin jotenkin tukea ohjelman voisin melkein kokonaisuudessaan allekirjoittaa. No sitten jos joku ihan satunnainen ihminen, joka ei tietäisi niinku Suomen politiikasta yhtään mitään, jos sä kysyisi, niinku kuka minä olen poliittisesti, varmaan sanoisin, että olen sellainen niinku vihreä vanhanaikainen demari, että nykyinen SDP on ihan jo muualla kuin se mun muin käsitys sosiaalidemokratiasta. Eli esimerkiksi se ei enää ole sitä niinku 1903 niinku Forsan ohjelman aikojen puolue. Eli siis miksi sitten piraattipuolue? Niin mä sanoisin, että se osaa identifioimaan, se osaa identifioida ne nykyisen globaali yhteiskunnan ongelmat. Ja se on kyllä ilmastonmuutos. Sitten se on just se niinku demokratiavaje, tai sitten se niinku reguloimaton sosiaalisen median vaikutus ja semmoinen niinku teknologia, jolla harrastetaan mielipidevaikutusta ja joka periaatteessa se tunnistaa, siis se piraattipolitiikka tunnistaa sen, että että periaatteessa ihminen olentona on niin kuin vähän takana sen teknologian kehityksen takana, että meidän aivot ovat kehittyneet niin kuin kymmeniä vuosia, vuosituhansia, ja sitten se teknologinen kehitys viime kahdessa vuosikymmenessä on ollut niin nopea, että ihminen ei, siis yhteiskunta ei pystynyt reagoimaan tähän. Joo, eikö täällä mukaan sitten päivittänyt, ei kun niin joo, tässä ei ole vielä päivittänyt toi streamin otsikko. Kiitos Tomi. Tässä tuli vinkki, että tässä on nyt väärä streamin otsikko menossa. No.
Pieni hetki. Päivitetään tietoa. Tervetuloa vaan striimiin, Mr. Mysteeri ja Tomi. Mr. Mysteeri ja Tei Pohjalainen ja muutama muukin ihminen. Ja Marek. Yes. Itse asiassa mä en ole painanut tuota striimin tallennetta, eli tässä on nimenomaan, että nyt pitäisi olla tuota striimin tiedot päivittynä, että täällä on vieraana Elina Kauppila Vasemmistoliitosta ja Marek Nechada Piraattipuolueesta. No niin, elikkä se minkä minä näen Piraattipuolueen vahvuutena nimenomaan paikallispolitiikassa, kun siis kuntapolitiikassahan ei ole oikeastaan semmoista hallitus-opposition vastakkainasettelua juurikaan, vaan siellä tehdään näitä meidän lähellä olevia asioita yhdessä. Ja kunnanvaltuustoissa niin valtuutettu tarvii aina kaverikseen toisen valtuutettu, että voi tehdä valtuustoaloitteen. Eli jos valtuutettu ei voi oikein toimia kauhean hyvin yksittäin, ja meillähän oli siis yhden hengen valtuustoryhmä Helsingin kaupunginvaltuustossa. Ja silloin ne valtuustoaloitteet, mitä Petrus on piraattina tehnyt, niin niissä on ollut mukana kanssallekirjoittajina mun mielestä on ollut sekä vasemmistosta, kokoomuksesta, feministipuolueesta ja vihreistä ainakin. Niin ihmisiä näiden eri valtuustoaloitteiden takana, eli tavallaan piraattien vahvuus on ollut nimenomaan tämmöinen ongelmien sanottaminen, ongelmien havaitseminen, niiden tavallaan tämmöinen vähän tämmöinen nörttimäinen, tämmöinen tekniikkalähtöinen määrittely, että tässä kohtaa hei, meillä on ongelma, sille pitäisi tehdä jotakin, ja yleensä siihen sitten niin löytyy keskustelun kautta jonkunnäköinen ratkaisuesitys, minkä kautta päästään tekemään ihan tämmöistä rationaalista politiikkaa. Mun mielestä nimenomaan se, että me voidaan löytää niin ongelmien ratkaisuun tukea sekä vasemmalta että oikealta, niin on todellakin piraattipuolueen iso vahvuus. Ja sitten se, että piraateissa on ollut tosi tärkeänä arvona tuli taas häiriö jostakin ilmoituksesta. Meillä on ollut tosi tärkeänä arvona niin ihmisten mahdollisuudet, nimenomaan arvoliberaalissa hengessä ihmisten mahdollisuudet tuoda niin kaikki oma potentiaalinsa esiin sillä tavalla, että yhteiskunta ei tarpeettomasti rajoittaisi mahdollisuuksia niin itsensä ilmaisuun tai siihen ihmisenä olemiseen. Niin se on ollut mulle tosi hieno asia, ja tämä on semmoinen kautta linjan ollut se liberaali oikeastaan vasemmistosta riippumaton ja siis rationaalisesti ongelmia ratkaiseva lähtökohta niin kaikkiin asioihin, niin on ollut kaikissa näissä 70 eri maassa, missä piraattipuolta toimii. Mites nämä kuntavaalit, nyt kun puhuttiin kuntapolitiikasta, onko teillä nyt jotain omissa kampanjoissa, nyt pääsette tavallaan puhumaan sitä teidän omaa kampanjaanne tähän tuleviin kuntavaaleihin liittyen, joka nyt muuten sai juuri pari kuukautta lisää jatkoaikaa eilettäin. Niin minkälaisia ajatuksia tulee? Haluatko tällä kertaa vaikka Marek aloittaa? Joo, siis ihan henkilökohtaisesti se vaalien siirtäminen on mulle aika hyvä, koska mä olin nyt isyyslomalla ja mulla ei ollut yhtään aikaa kampanjointiin niin edes niin kuin esimerkiksi vaali siis koneiden täyttämiseen eikä mihinkään muuhun. Eli nyt tämä siis viime viikko oli ensimmäinen, jolloin mä pääsin tekemään jotain. Sitten toinen kysymys on, onko se vaalien siirtäminen hyvää ylipäätään demokratian kannalta. Mä olen ylipäätään hieman kriittinen tähän, mutta nyt se on noin. Eli mä en, kuten sanoin, mä en ehtinyt vielä kampanjoimaan paljon.
Eli, mutta mä haluaisin kyllä mennä kadulle ja jutella ihmiselle, jakaa niin kuin meidän piraattilehteä, jota ei vielä ole, mutta varmaan on sitten kun ennen vaaleja. Ja lähinnä mietin sitä, että kun tässä, siis meillä on tekenä niin kampanjan suunnittelukin, eli tavallaan mietit, että minkälaisia asioita sulla siinä kampanjassa on, että niin. tavallaan niin kampanjat ja terveisiin palataan niin. sitten ehkä myöhemmin. Joo, eli asioita. Mä oon siis lähinnä ne ongelmat, jotka kiinnostavat minua, ovat maailmanlaajuisia, mutta mitä sitten voidaan tehdä niin kuin kunnallistasolla. Niin yksi niistä jutuista olisi varmaan maankäyttö, viheralueet, sitten miten autoilu esimerkiksi vaikuttaa niihin viheralueisiin. Tarvitseeko tuhota keskuspuistoa parkkipaikkojen takia? Luulen, että ei tarvitse. Että, mä katsoin just joitain tilastoja, että jostain syystä autojen määrä Helsingissä kasvaa koko ajan. Miksi? Mitä sille voitaisiin tehdä? Onko se niinku, mikä motivoi ihmisiä ostamaan niinku, tai käyttämään omaa käyttöä? Sitten niinku ihan yleisesti ympäristö on kyllä tärkeä asia. Sitten toinen tärkeä asia on kun kaikkialla joka tasolla Suomessa käytetään liikaa suljettua ohjelmistoa, eli minä olen avoimen lähdekoodin kannattaja ja haluan, että avointa lähdekoodia käytetään kouluissa. Tai ihan julkisessa sektorissa ylipäätään. Ja sitten jos sitä käytetään riittävän paljon, ei jouduta toimittajaloukkuihin ja vastaaviin ongelmiin. Ja sitten mä uskon, että loppujen lopuksi se tuo kaupungille tai julkiselle sektorille hyviä säästöjä, jos vaihdetaan nämä kaikki softat avoimeen lähdekoodiin. Kiitos. Pitäisikö me antaa tässä kohtaa Elinalle puheenvuoro? Hän voi tuota tässä kohtaa vaikka ruveta avaamaan sitä omia kampanjateemoja ja tämmöisiä niin kuin Helsinkiin liittyviä asioita. Ja toki voidaan palata tässä ja ehkä ruveta käymään sitä vuoropuhelua siitä, että miten juuri teidän kampanjat keskustelevat keskenään ja miten te ihmisenä keskustelette keskenään ja näin päin pois. Niin nyt mä annan sen puheenvuoron Elinalle. Joo, kiitos. Meillä on varmaan niin vähän, tai just tämmöiset niin kuin vapaan lähdekoodin kysymykset ei ole mua kampanja kärkinä, mutta mä ymmärrän niitä ja mä ajattelen, että on kyllä varmaan aika paljon niin kuin samaa ajatusmaailmaa niiden suhteen. Mulle on tosi tärkeää luonto kans, niin kuin Marekkin sanoi, että hänelle on, ja mä ajattelen sitä jotenkin tosi monella eri tavalla, eli mä ajattelen niin kuin, että mun mielestä Helsingin pitäisi niin kuin tehdä sellaisia oikeasti konkreettisia luontoa säästäviä tekoja, luonnon moninaisuutta varjelevia ja niin kuin biodiversiteettikysymys, toisaalta ilmastokysymyksiä ja, sit, niin kuin, ja ottaa niin kuin käyttöön sellaisia ratkaisuja, mistä tiedetään ihan hyvin, että ne on olemassa.
Ja sitten mä luulen, että itse asiassa kun mun yksi kampanjavaatimuksista on se, että Helsingin julkinen liikenne muutettaisiin maksuttomaksi, niin mä luulen, että se voi olla sellainen, mitä tota, missä piraattipuolue voi olla samaa mieltä. Ja mä ajattelen, että se on niinku sekä sellainen ympäristö, niinku, joka vaikuttaa niinku lähiluontoon, mutta se vaikuttaa ilmastoon ja sitten se vaikuttaa vielä lisäksi, niinku, se on sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymys. Mä ajattelen, että niinku se helpottaisi niitä ihmisiä, joilla on kynnys niinku käyttää julkista lippujen hintojen takia, tai joita esimerkiksi, jotka saa tarkastusmaksuja. Mä ajattelen, että tarkastusmaksu esimerkiksi on ihan semmoinen kyykyttämisen ja rankaisun väline, joka kohdistuu niihin ihmisiin, joilla ei lähtökohtaisesti ole kauhean hyviä asiat tällä hetkellä. Eli se on niinku yksi semmoisista selkeistä vaatimuksista, mitä mulla on. Sitten mä vaadin myös sitä, että Helsingin tarjoamat ateriat, eli niinku koulujen ja muiden laitosten ateriat muutettaisiin kasvispohjaisiksi. Se on mun mielestä tosi selkeä ympäristöteko, joka voitaisiin ihan saman tein tehdä. Ja sitten mä vaadin, että Helsingissä otettaisiin käyttöön kiertotalous, ja niin kun, että se kiertotalous otettaisiin ihan kaikilla tasoilla käyttöön, eli niin kun rakennuksia suunniteltaessa, että sitten rakennuksia purkaessa, että rakennusjätteet esimerkiksi menisi kiertoon, mutta sitten toisaalta myös, että ruokahävikkiä vähennettäisiin, että tyykkaaminen tehtäisiin mahdolliseksi ja sosiaalisesti hyväksytyksi jutuksi. Ja sitten mä ylipäänsä niin kun haluaisin, että Helsingissä niin kuin vahvistettaisiin osallisuutta sillä tavalla, myös niin kuin näissä luontokysymyksissä sillä tavalla, että tehtäisiin just vaikka niin kuin yhteisöjääkaappeja, joissa voisi niin kuin tämmöistä kiertotaloutta niin kuin vahvistaa, ja yhteisötiloja, joissa voisi esimerkiksi korjata yhdessä vaatteita tai niin kuin harjoittaa niin kuin tavallaan niitä käytännön kiertotaloustekoja. Ja sitten esimerkiksi semmoista niin kuin kaupunkiviljelyä rohkaistaisiin. Nythän niin kuin semmoinen kaupunkiviljely on mahdollista, mutta se on aika niin kuin byrokraattinen se prosessi. Et mä ajattelen, että sen pitäisi olla tosi helppoa ja yksinkertaista. Ja niin kuin tosi sellaisilla konkreettisilla toimilla saada tätä niin kuin purettua tätä kriisiä ja toisaalta myös muuttaa tätä yhteiskuntaa ihan radikaalisti. Ja sitten mä haluaisin myös niin kuin tosi paljon viedä huomiota siihen, että mä ajattelen, että meidän niin kuin valtuusto, mutta myöskään meidän niinku kaupunki itsessään niin ei heijastele sitä, minkälaisia kaupunkilaiset oikeasti on. Et mä ajattelen, että vähemmistöt ei tule otetuksi huomioon, vaan että niinku tavallaan se odotus siitä, että kuka on helsinkiläinen, on aika kapea stereotypia, ja mä en ole ihan varma, että edustaako kovin moni helsinkiläinen oikeasti sitä. Eli haluaisin, niinku, että sukupuolen ja seksuaalisuuden niin kuin vähemmistöt otettaisiin paremmin huomioon ihan sellaisissa, niin kuin, että minkälaisia pukuhuoneita vaikka on urheilupaikoissa. Ja kaikki sellaiset kysymykset niin kuin moninaisuudesta, että kaupungin arki olisi oikeasti sellaista, jossa otettaisiin huomioon kaikenlaiset asukkaat. Aivan. Mä otan tuosta nyt chatissa. Meillä on tällä hetkellä chatissa 6 ihmistä. Ja sieltä tuli semmoisia terveisiä, että T-Pohjalainen, joka on meidän aktiivi Porvosta, niin kertoi, että kapitalista on ilmeisesti halunnut, että vaalit on keväällä, jotta työläiset joutuu sekä sosiaalista räntäsateessa, tämmöinen huumoriheitto kevennykseksi. Ja sitten Mr. Mysteeri, minun moderaattori, niin kertoi maanantai-feelingeistä, eli hänellä on ruokaa, kissaa ja politiikkaa. Ja mä voisin itse tavallaan tuo sitä nyt, mitä ajatuksia mulla heräsi teidän puheenvuorosta. Se on hieno koira. Koirakin. No niin. Niin mulla tuli se että minkälainen minun Helsinkini on. Eli se että kun mä oon, siis vaikka mä asun täällä Vantaalla, niin mä oon silti kuitenkin aika paljon kävellyt esimerkiksi just keskuspuistossa tai tuon Ingress-pelin kanssa, niin oon kävellyt Helsingin ympäri rantoja myötä. Se oli tämmöinen hauska 72 kilometriä 3 päivään, aika tiukka rypistys. Mutta siellä pääsin näkemään, että minkälaisia niinkö luontopolkuja löytyy jostain tuolta Laajasalosta, tuolta Itä-Helsingin rannoilta, minkälaisia ympäristöjä on tuolla Lammassaaressa, miten oikeasti monimuotoinen Helsinki on, että se ei ole pelkästään se niinkö Punavuoren
Punavuoren vanha arvo tai onko se Punavuorta, missä on tämmöisiä vanhoja miljoonakerrostaloja, mitkä on kulkenut perintönä koko suvulta ja sitten näin päin pois. Et niin kuin, ja sitten kun taas mennään kaiken maailman siis näihin muihin asumisiin, se on tosi monimuotoinen ja monipuolinen Helsinki, että oikeastaan voisi siis siinä kohtaa, kun Marek, totta kai saat reagoida, mitä Elina on kertonut. Se on tosi hyvä, että tulee toinen kuulluksi. Mutta kuitenkin voisi seuraavassa ottaa vähän teemoja, että minkälaisia paikkoja Helsingissä tulee mieleen, minkälainen sinun Helsinkisi on, mikä on parasta Helsingissä, tämän tyyppisiä asioita. Joo, saanko mä... Ole vaan, ole hyvä vai? Joo, siis mitä mä tykkään todella paljon, mistä tykkään todella paljon Helsingissä on se, että... että se on aika vihreä yhä, että se on niinku monia pikkukaupungeja keskellä metsää tavallaan, jos siis lukun ottamatta se kantakaupunki. Mutta sitten se näyttää just tältä myös ylhäältä se näyttää tältä ja tästä mä kyllä tykkään, että täällä on paljon puistoja ja metsiä ja kaikkea. Ja että on aika hyvä infrastruktuuri ja silti pääsee aika helposti luontoon, no, tai ainakin puistoon sitten. Riippuu siitä, miten luonto määritellään. Eli että tämä on sellainen, ja mä haluan, että sellaista Helsingin on jatkossakin. Eli senkin takia mä en halua viheralueiden tuhoamista ihan niinku huviksi. Ja, eli tämä on... Itse asiassa meillähän, kun tehtiin kuntavaaliohjelmaa, niin tuli esiin just kaupunkiluonto ja kaupunkipuistot ja tämmöiset, niin mähän toin sinne, että ei ole pakko niin jyrätä kaupunkiluontoa pois, jos ei ole varaa hoitaa sitä puistomaiseksi. Eli tavallaan ei ole ollenkaan väärin, vaikka kaupungissa on luonnontilaista niin metsää. Niinpä, nimenomaan. Mut, joo. Se parantaa ilmanlaatua ja kaikkea. Eli... Joo. Vaillina puheenvuoro. Koitetaan ehkä pitää semmoinen keskustelevampi, semmoinen niin hieman lyhyempinen puheenvuoro jatkossa, niin ei tarvitse toisten odottaa niin kauan tavallaan omaa puheenvuoroa. Mutta Elina, ole hyvä vai? Joo, mä oon kyllä ihan samaa mieltä ja mä ajattelen, että on myös tosi paljon sellaista niin kuin pohdittavaa siinä, että tosiaan voi olla niin kaupunkimetsiä, ihan oikeita metsiä, ja sitten mä ajattelen, että meidän pitäisi myös tavallaan muistaa sitä, että joka kerta, kun joku vanhempi puu kaadetaan, niin sen tilalle pitäisi niin istuttaa ehdottomasti niin toinen puu tai useampi puu, ja ajatella jotenkin silleen, niin kuin, pidemmälle sitä, siis ajatella sitä tulevaisuuden niin useamman 10 vuoden päähän sitä kaupunkia, ja sitten jotenkin itse ajattelen vielä silleen vahvasti, että mä ajattelen, että joku yksi puu on paljon enemmän itse asiassa, ja se ajattelee sitä niin kuin eliöiden moninaisuutta ja sitä niin kuin luontoarvoa, mikä sillä on, niin kuin se vaan se yksi puuyksilö. Että ajattelen just sitä, että mahdollisimman paljon pitäisi meidän saada sitä luontoa kaupunkiin ja niin kuin vielä enemmän kuin mitä tällä hetkellä on. Mut miten se sinun Helsinki, minkälainen sinun Helsinki on? Minkälaisessa Helsingissä sinä liikut? No, mä en tavallaan osaa sanoa siihen yhtä asiaa, että mä ajattelen silleen, että mulla tietenkin määrittää mun kaupunkilaisuutta aika paljon se, että mulla on lapsia ja mulla on 2 reskua ja koiraa, että mä niinku niiden kanssa tosi paljon vietä arkeani, ja sikäli ajattelen, että just on tosi tärkeää se, että on toimivia ilmaisia palveluja ja toimiva julkinen liikenne, että on niinku vapaita kaupunkitiloja temmeltää ja luoda uutta. Ja no mä vaikka
avantouimia, käyn niin kuin avantouimassa esimerkiksi sompasaunassa ja käytän tosi paljon niin kuin niitä puistoalueita, viheralueita. Olen esimerkiksi eilen ollut Lammassaaressa kävelyllä 3 tuntia. Ja, et mulle niin kuin se oikeastaan mulle tärkeät kaupungissa on se, just ne viheralueet todellakin, ne on helposti tavoitettavissa. Mä ajattelin, että se lähiluonto pitäisi olla jokaisen perusoikeus. Ei pelkästään silleen, että ne, joilla on varaa asua kivassa paikassa, niin saa niin kuin luontokokemuksia ja nautintoa siitä, vaan että se olisi aidosti oikeasti kaikissa kaupunginosissa kaikille saavutettavaa, koska luonnolla on kuitenkin, niin kuin, paitsi että luonnolla on mun mielestä itseisarvo, niin sitten siellä on kuitenkin myös niin kuin taloudellisia arvoja, jos ajatellaan ihmisten hyvinvointia. Ja itse asiassa, jos tuosta aiheesta on vielä niin kuin räntätä vähän, niin mua järkyttää se sosioekonominen ero, mitä ihmisten eliniän odotteessa on esimerkiksi niin kuin jonkun niin kuin lähiön ja sitten just vaikka sen sun mainitseman Punavuoren välillä, että niin kuin miehillähän on niin kuin 9 vuotta eroa siinä, että mikä se eliniän odote on, ja naisilla on 5 vuotta, niin mä ajattelen, että niin kuin just jollain luontojutuilla ja esimerkiksi niin kuin terveyspalveluiden ääreen pääsemisellä saattaa siinä olla tosi iso ero. Sillä on vaikutus, kyllä. Mm. Tuolta tuli chatista tuli tämmöinen kommentti, että puutikasit kaupungissa auttaa tosi paljon ilman epäpuhtauksia melun kanssa. Niinpä, nimenomaan. Näin on. Joo, sitten jos voisin sanoa Ole hyvä vain. Julkiseen liittyen, niin siis mäkin, mä myönnän sen, että mä käytän lastenvaunuja ihan bussilippuna, koska juuri sen takia, että se on niin kallista. Ja itse asiassa mä voisin kantaa sitä lasta, mutta vain sen takia, että pitää olla pieni lapsi plus lastenvaunu. Sen takia mä otan sen bussiin. Joo, tää on totta, että Helsingissä tai siis pääkaupunkiseudulla on muihin eurooppalaisiin maihin verrattuna todella kallis julkinen liikenne. Joo, ja sitten jotenkin, kun se on kuitenkin esimerkiksi Tallinnassahan on maksuton julkinen liikenne. Niin, kyllä. Että se ei ole mitenkään niin kuin jotenkin ihan tuulesta temmattu tai mahdoton ajatus, että me tiedetään, että on esimerkkejä siitä. Kyllä. Ja tämä on yksi niistä tekijöistä, että varmaan miksi ihmiset Helsingissä autoilevat, koska kyllä. Mä osaan kuvitella, että tämä varmaan siis se kynnys oli paljon matalampana, jos kynnys käyttää autoa olisi ehkä korkeammalla, jos se julkinen liikenne olisi halvempaa. Sitten, mutta mua todellakin kiinnostaisi se ihmisten motivaatio käyttää autoa, koska niitä tekijöitä on varmaan enemmän. Ja mun mielestäni tästä kannattaisi tehdä jonkinlainen tutkimus, että mikä ihmisiä saa käyttämään autoa. Auttaisiko esimerkiksi ja vielä toinen asia, ajamaan niitä yksin, että jos yleensä suurin osa autoilijoista ajaa autoja yksin, ei ole ketään muuta kyydillä, eli ja se on kyllä ilmaston ja kaiken näkökulmasta, myös infrastruktuurin näkökulmasta ja sen kapasiteetin todella huono, eli voisiko olla niin, että jos otettaisiin käyttöön esimerkiksi jonkinlainen kaupungin yhteiskäyttöautopalvelu, niin se ainakin voisi niinku poistaa jonkinlaisen määrän
autoja kaduilta ja parkkipaikoilta, jotka vievät sitten tilaa myös niistä niiltä viheralueilta ja niin edespäin. Että, mm-hmm. Niin. Joo, mä voisin kommentoida tuohon, että mä ajattelen, että sillä esimerkiksi me puhutaan, että nyt tämän niin kuin ilmastokriisin vuoksi autokanta pitäisi muuttaa sähköautoksi, niin me itse asiassa vahvistetaan sellaista ajatusta siitä, niin. että autot olisi välttämättömiä niin. ja autoilu olisi välttämätöntä, ja mä oon siitä täysin eri mieltä. Mä ajattelin, että meidän pitäisi päinvastoin just niin kuin luoda niin kuin sellaista toimivaa julkista liikennettä, joka olisi maksutonta, ja sitten itse asiassa kansainvälisesti on just tollaisia ratkaisuja olemassa, että siihen julkisen liikenteen niin kuin käyttöön sisältyy myös joku X-määrä, semmoista eri kortteliautotyyppisten autopalvelujen no. käyttöä. Ja mä ajattelin, että se olisi ihan hirveän hyvä ratkaisu. Sitten siihen voitaisiin yhdistää jotain niin kuin kuormapyöriä tai jotain tällaisia. Ja sitten niin kuin kehittää sitä julkista liikennettä sellaiseksi, että se palvelisi niitä tarpeita, jotka saa ihmiset tällä hetkellä ajaa autoa. Koska kuitenkin tutkimusten mukaan suurin osa autoilla ajetuista matkoista on niitä alle 5 kilometrin matkoja. Niin. Nehän on oikeasti sellaisia, jotka voitaisiin aivan hyvin hoitaa niin. julkisille, jos julkinen liikenne olisi toimivaa ja maksutonta. Aivan. Tuolla chatissa oli joskus 5 minuuttia sitten Mr. Mysteerin heittämä tämmöinen ajatus tästä tietokonepeleistä, eli SimCityssä, jos on esimerkiksi SimCityssä, jos on tai jossakin näissä Cities Skylines tai tämmöisissä kaupunkirakentelupeleissä, niin jos jossakin kaupunginosassa on tyytymättömiä ihmisiä, niin sinne kun laitetaan vaikka liikenneympyrän puu kasvamaan, niin nehän on heti tyytyväisempiä. Ja tästä aasinsiltana itse rupesin miettimään, että mikä mua on ärsyttänyt Helsingin politiikassa viimeisen muutaman vuoden aikana, eli niinkö mua on ärsyttänyt semmoinen tavallaan lyhytnäköinen kvartaalitalous, semmoinen että haetaan nopeita pikavoittoja ja sitten nimenomaan haetaan semmoisia tehdään semmoisia jotenkin semmoisia poliittisia ratkaisuja, millä tuntuu, että aina yritetään tavoittaa joku kohderyhmä. Ja sitten tässä kaikessa niin jää aina luontoarvot tosi alhaisiksi, ja se on pistänyt tosissaan suututtamaan, ja esimerkiksi just nämä niin Helsingin seudun liikenteen niin lippuhintojen korotukset, tämmöiset, kun ne osuu niin itsellä omaan lompakkoon, niin tuntuu pahalta. Mutta onko teillä jotain semmoisia asioita, mitä Helsingissä olisi tosissaankin korjattava, tai Helsingin poliittisessa ilmapiirissä tai poliittisessa keskustelussa olisi korjattava? No ensinnäkin mä haluaisin vielä sanoa tuosta julkisesta liikenteestä sen verran, että mun mielestä on tosi huono juttu se, että palveluja karsitaan lähiöistä ja samaan aikaan sit niinku julkinen liikenne on kallista ja joissain tapauksissa vaikeaa. Että tavallaan mä ajattelen, että niinku, jos ajattelee sosiaalista oikeudenmukaisuutta, niin siitä näkökulmasta erityisesti meidän pitäisi paitsi parantaa niinku sitä julkista liikennettä, niin myös viedä niinku palveluita sinne, missä ihmiset on. Eli se on niinku aika selkeästi sellainen. Sitten ehkä mä voisin sanoa tuosta poliittisesta ilmapiiristä sen verran, että mun omasta kampanjasta hyvä esimerkki se, että just kun mulla on tällaisia aika radikaaleja ajatuksia, mitä mä ajattelen, että mä yritän niin kuin tuoda edes niin kuin keskusteluun, koska musta tuntuu, että niin kuin politiikka on niin jähmeetä näiden kriisien edessä, niin mulla oli yksi päivä sellainen ajatus, että onkohan tämä jotenkin vähän noloa puhua niin kuin näin radikaaleista ratkaisuista jotenkin tällaisista. Ja että pitäisikö tässä jotenkin niin kuin dempata tätä puhetta. Ja sitten mä ajattelin, että se on itse asiassa just se, mikä on niin kuin vialla politiikassa. Ja se on just se, mitä ne ihmiset tekee koko ajan. Että ne koko ajan jotenkin vähän niin kuin laimentaa sitä. Ja kuitenkin meillä on käsillä sellainen tilanne ja oikeasti vakavat asiat. Niin sitten mä ajattelin, että eihän siinä ole niin mitään järkeä, että jos niin kuin, että mulla on niin kuin vahvoja mielipiteitä ja mä ajattelen, niin kuin, että todella tärkeitä kysymyksiä, niin en mä rupea siinä kohdassa jotenkin niin kuin hillitsemään sitä, että mä jotenkin vaikuttaisin poliittisesti korrektilta, vaan mä ajattelen, että meidän ulospääsy tämmöisestä tilanteesta, missä me ollaan, niin on itse asiassa just niissä kohdissa, kun me uskalletaan sanoa, että hei, ei näin, ja että on olemassa ratkaisuja ja ne pitää uskaltaa ottaa käyttöön. Joo. Mitäs Marek, onko noissa ajatuksia nyt tästä tähän asti keskustelusta? No siis, mä luulen, että se riippuu sitten kohderyhmästä. Että mä
mä vien nyt tähän tämän aiheen vähän vielä muualle, että esimerkiksi nyt on puhuttu siitä, että nämä ovat somevaalit ja nyt kaikki pitää niin kuin keskittyä someen. Mutta okei, no jos nyt kaikki keskitytään someen, niin me puhumme vain niillä ihmisillä, jotka ovat somessa, jotka ovat somen aktiivisia käyttäjiä. Ja mitäs ne kaikki muut? Eli siis ihmiset, jotka kampanjoivat somessa paljon, niin ne sitten tottuvat niihin mielipiteisiin, jotka ovat niinku korrekteja siellä somessa. Mutta ihmiset somen ulkopuolella hyvin usein ajattelevat aivan eri tavalla. Eli mä en halua ryhtyä mihinkään niinku poliittisen korrektiuteen, vaan haluan sanoa, mitä mä edistän, mitä mä ajattelen, ja mä mieluummin selitän ja perustelen, kuin että jotenkin hillisisin niitä, laimentaisin niitä omia mielipiteitäni. Eli... Joo. Tuolta tuli kommenttina tuli tuommoinen, että radikaalit ajatukset aiheuttaa keskustelua, joka sitten lopputuloksena saattaa johtaa niin kuin hyvin semmoisiin yhdessä sovittuihin ratkaisuihin. Että, kun, että se, että se tavallaan on puhuttu niin kuin Overtonin ikkunasta, eli sitä, että jos ääripäitä laimennetaan, niin sitten niin kuin ei päästä niin kuin muuttamaan niin kuin nykytilaa ollenkaan. Voi olla, että ne ajatukset voivat herättää niin kuin reaktion, eli vastakkaisen reaktion, ja tämä on taas se niin kuin nykyajan ongelma, että on liian helppoa manipuloida niitä mielipiteitä niin kuin harkitusti suodatulla informaatiolla, että se on se, mitä ne niin kuin kaikki some-asiantuntijat ja vaikuttajat tekevät. Se koko esimerkiksi Trumpin kampanja perustui just siihen, että se kohdistui ihmisten pelkoihin ja se vahvisti sitä vastareaktiota ihan niin kuin siihen, mitä he pelkäävät, mihin he eivät ole tottuneet. Joo, ja sitten tuota tuli chatissa tämmöinen kommentti, että marginaalisten poliittisten näkemysten kanssa on semmoinen kokemus, että se ei herätä mitään reaktiota, koska on pieni joukko, jota asiat edes kiinnostaa. Mulla tulee semmoinen aasinsilta tähän julkiseen talouteen, eli siihen miten esimerkiksi niin julkisomisteisissa osakeyhtiöissä, joku Länsimetro Oy tai joku Apotti Oy, mä en tiedä mikä mä en itse asiassa edes tiedä, että mikä yhtiöstä ajaa sitä Apotin kehittämistä Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirissä. Mutta anyway, niin tämmöinen julkisomisteiset yhtiöt, kun ne piilottaa taseeseen asioita, ne piilottaa rahavirtoja, julkisia rahavirtoja sinne osakeyhtiölain tuoman tietosuojan piiriin, ja meillä Pirattipuolissa kuitenkin on tavoitteena se, että jos on niin kuin julkisomisteinen osakeyhtiö, niin se on sitten myös julkisuuslain piirissä sen rahan käyttö. Esimerkiksi Espoossa taisi käydä sillä lailla, että Espoon kaupunki, joka omistaa Länsimetrosta ison osan, tai Länsimetro Oystä, niin sai kaupunginhallitus sai tietää, että Länsimetro Oylle on tehty erityisesti tilintarkastuspäätös. Eli se ilmeisesti jostakin kohtaa oli mietitty, että tässä tarvitaan erityistilintarkastus sen talouden käytöstä. Ja sitten se tilintarkastus tehtiin, kaupunginhallitus sanoi, että saako he nähdä tilintarkastuksen tilanteen, niin ei saa. Ainoastaan sen johtoryhmän jäsenet saivat niin kuin nähdä sen tilintarkastuksen sisällön, ja kaupungin hallitukselle näytettiin ainoastaan niin kuin yhteenvetoraportti, jossa todettiin, että tili- ja vastuuvapaudet voidaan myöntää. Tällainen esimerkki juttu, niin ajattelin, että minkälaisia ajatuksia tästä tulee mieleen. Ei välttämättä tarvitse samoja asioita, vaan ihan muita asioita, mitä tulee mieleen. Siis
mitä koskee niitä julkisomisteisia yhtiöitä, niin hyvin usein se argumentti on se, että se sitten heikentäisi niiden firmojen kilpailukykyä markkinoilla, mutta ne sun mainitsemat esimerkit ovat just semmosia, että täällä ei periaatteessa edes ole. Ja sekin on vain tekosyy yleensä, mutta tässä tapauksessa ei edes ole kilpailevaa metroyhtiötä. Niin, nimenomaan. Eli tämä argumentti ei päde tässä tapauksessa ollenkaan. Ja toki mun mielestäni pitäisi, mä en ole niinku, Suomen julkisuuslain asiantuntija, mutta mä luulen, että jos tällaista pakkoa ei vielä ole, niin se pitäisi ottaa käyttöön, että tällaisten yhtiöiden toiminta on julkista, avointa, ja sitä, koska tästä voi syntyä aika hyviä niin kuin korruptiomahdollisuuksia, että tavallaan voi piilottaa sen, mikä muuten olisi avointa julkista, jos se tehtäisiin esimerkiksi suoraan niin kuin kunnan tasolla, eikä sen firman kautta. Joo. Mitäs Elina? Joo, siis Apottihan on niin kuin Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirien kuntien omistama hanke. Se on osakeyhtiö. Ja mä oon ihan samaa mieltä. Mä oon itse asiassa sitä mieltä kyllä, että mä oon niin yksityistämiskehitystä vastaan. Eli on kyllä niin kuin sillä kannalla, että valtio ja kuntien olisi hyvä omistaa. Mutta mä oon myös sitä mieltä, että sen pitäisi olla tosi läpinäkyvää sen toiminnan. Ja niin kuin kestää, sietää niin kuin kriittistä tarkastelua. Ja. Me ollaan nyt tässä puhuttu tunti tässä vaiheessa. Ja voitaisiin just siirtyä vaikka siihen tyyliin, että mitenkä teillä on niin kuin ajatuksia tästä koronasta ja koronan vaikutusta siihen kampanjointiin ja tästä etätyöstä ja ihmisten niin kuin vuorovaikutusta toistensa kanssa ja siis ihan ylipäätään, minkälaista on ollut kohdata äänestäjiä tai onko semmoisia ylipäätään ollut mahdollisuuksia ja siis tämmöistä teemasta nyt. Haluatko Elina vaikka tässä kohtaa ottaa puheenvuoron? Joo, ja siis tietenkin mulle itselle on jotenkin hassua, kun mä oon ekaa kertaa ehdolla, niin mulla ei ole mitään vertailukohtaa. Mä en ole tavannut äänestäjiä, mä enemmän sillä lailla, että kun mä tapaan joitain tuttuja tai jotenkin tulee joistain teemoista kysymys, niin sit mä saatan niinku kysyä, että tiedätkö, että mä oon ehdolla tai ja sitten jos mä tapaan joitain ihmisiä, jotka kuuluu niin kuin johonkin marginaalisiin ryhmiin, niin kuin tapasin yhtä näkövammaista mun tuttua viime viikolla, niin kyllä mä häneltä sitten kysyin, että onko niin kuin kunnallispolitiikassa jotain, mihin sä haluaisit muutosta niin kuin sieltä omasta perspektiivistä. Ja niin kuin koska mä en tiedä, minkälaista kampanjointi olisi, mä luulen, että mä oon hypersosiaalinen ihminen, niin mä luulen, että mä nauttisin siitä tosi paljon enemmän normaalitilanteessa, että oikeasti pystyisi puhumaan niin kuin niistä poliittisista tosi tärkeistä kysymyksistä kasvokkain ihmisten kanssa ja järjestää tapahtumia ja silleen, mutta eihän siis todellakaan, ei sellainen ole mahdollista, että Vasemmistoliitto on tehnyt aika sellaisen selkeän päätöksen, että ei tule mitään telttaa tai konttia mihinkään, ja että jos flaikuttaa, niin pitää ottaa kaikki turvallisuusjutut huomioon, ja se on ihan selvää, totta kai pitääkin. Niin kuin, se nyt on tietenkin ihan toinen puheaihe, mutta on ihan ehdottomasti sen niin kuin turvallisuustekijöiden kannalla. Mutta niin kuin ihan tosi outoa ja niin kuin mä jäin just miettimään tosi paljon siitä, mitä Marek sanoi siitä, että
että niin kuin puhutaan somevaaleista, mutta ei kaikki ihmiset ole somessa, niin se on itse asiassa sellainen kysymys, minkä kanssa mä oon kamppaillut tosi paljon, että miten mä tavoitan ne tyypit, jotka ei ole somessa, ja että missä ne on, ja voinko mä mennä sinne jotenkin, koska mä luulen, että just sen takia, että mä en ole itsekään mikään sellainen somekala vedessä, niin mä todennäköisesti jaan tosi paljon myös näkemyksiä niiden tyyppien kanssa. Joo, siis henkilökohtaisesti ne koronarajoitukset varsinkin heti alusta osuvat minun aika paljon, koska periaatteessa mä en, kun mun oli saatava mun väitöskirja valmiiksi, niin mä en päässyt toimistolle ja kotona en pystynyt tekemään yhtään mitään, kun mulla oli siellä kaksi pientä lasta. Yksi oli onneksi jo niinku koululainen, mutta en saanut yhtään mitään työrauhaa. Mulla on aika pieni asunto niin kuin verrattuna perheen kokoon. Eli no, mäkin asun kaupungin vuokra-asunnossa. Toinen tyttö jopa syntyi siinä, mutta siihen. Eli tällä oli aika iso vaikutus niin kuin mun elämään. Ja myös sekin, että nyt kaikki niin kuin kaupungin palvelut perheille ovat kiinni. Ei voi mennä kirjastoon, ei voi mennä minnekään lasten kanssa. Kaikki tehdään etänä ja no, periaatteessa niitä lapsia ei saa minnekään ulos, no paitsi vain ulos kadulle tai puistoon, mutta ei ole mitään sellaisia tapahtumia saatavilla. Eli tämä on vaikuttanut minuun aika paljon, ja sitten no, kampanjasta en vielä tiedä, koska kuten sanoin, mulla ei ole ollut kuin paljon aikaa kampanjointiin, niin se jää nähtäväksi. Mutta mä haluaisin kyllä mennä ulos vaikuttamaan ja juttelemaan ihmisille, kyllä turvavälineen ja kaikki näin, mutta silti. Joo, mä oon huomannut ainakin semmoisen ilmiön, että siis semmoinen vuoropuhelu on paljon vähäisempää tässä kampanjassa kuin mitä on ollut aikaisempina vuosina, kun ollaan oltu tuolla turuilla ja toreilla, teltoilla, kohdattu ihmisiä, otettu ihmisiä ihmisvirroista kiinni ja juteltu heidän kanssa, että mikä sulle on tärkeää, ja niin kuin tavallaan se ei ole tullut semmoista palautetta juurikaan niin äänestä, että mikä on heille tärkeää. Se tuntuu, että kaikki on vaan se, tuotetaan someen, minun agenda on tämä asia on huonosti. Ja siis se on tosi yksisuuntaista se viestintä, mitä on tässä koko vaalien ajan ollut. Ja sitä sen takia mä tässä nyt on tätä meidän talk showta, mikä nyt onkaan tämmöinen juttelutuokio, niin on yrittänyt pitää, että saisi ainakin niin oikeasti ehokkaat mahdollisuuden käydä semmoista vuoropuhelua, reflektoida niitä omia ajatuksiaan ja just niin kuulla, siis me ollaan yleensä tehty kahden kesken näitä juttuja, että niin mä oon jutellut niin ehokkaan kanssa ja näin päin pois, niin haluan tarjota sen kokemuksen, että tulee niin kuulluksi ja peilata niitä omia ajatuksia, että millä sitä kampanjaa vie eteenpäin. Et tavallaan se, että jos yksin kirjoittelee aina uusia somepostauksia, tuuttaa menemään ja niihin tulee peukutuksia tai ei tule peukutuksia. Siis se, että jos joku vastustaa, niin sehän ei reagoi millään lailla. Eli se, että jokainen reaktio on tavallaan tosi hyvä ja se polarisoi sitä somekeskustelua tosi paljon. Mulla alkaa pikkuhiljaa tulee nälkä. Niin mä ajattelin, että mä voisin tässä niin ollaan tyypillisesti niin ruvettu taittaa niin loppua kohti. Mä oon pyytänyt ihmisiä niin ajattelemaan etukäteen vähän sitä, että ketä ihmisiä he haluaisivat kiittää siitä, että sitä tavallaan, että miksi olette mitä nyt tällä hetkellä olettekaan poliitikkoina tai ihmisinä. Et nyt saa lähettää terveisiä ihan vapaasti ja ei tarvitse käyttää nimiä, jos ei halua
voi keksiä ihan itse, miten haluaa ilmaista terveisen kohteet. Elina näyttää, että haluaa sanoa jotain. Joo, en mä tiedä, halusinko mä sanoa. Mä en ollut oikeastaan kauheasti valmistautunut tähän kysymykseen. Ehkä mä voisin kiittää mun äitiä, koska mun äiti on semmonen tosi selkeästi feministinen. Ja ehkä mä voin kertoa sellaisen hauskan jutun, että mun äiti, kun silloin kun minä olin lapsi, niin ei tietenkään ollut kännyköitä. Ja me kommunikoitiin aina silloin, jos me ei oltu kotona, niin silleen, että me laitettiin jääkaapioveen lappu. Ja mun äiti aina allekirjoitti sen niin kuin ympyröidyllä aalla ja äänpisteillä. Et mun äiti on niin kuin vahvasti poliittinen ja musta tuntuu, että mä voin niin kuin konkreettisesti sanoa, että poliittisuus minussa on tullut äidin maidossa mukana. Siis oliko se semmoinen niin kuin A, siis A, semmoinen analogisesti A? Joo. Okei. Okei. Ja mä voin kertoa, että mun äitiäkin pyydettiin Vasemmistoliittoon ehdolle, mutta hän ei lähtenyt. Mut mä ajattelin, mulla on käynyt onni. Mä oon sattunut syntymään tosi hyvään perheeseen. Niin kuin viisaaseen perheeseen. Aivan. Mites Marek? Joo, siis mulla ei ole mitään sellaista niin kuin suoraa esikuvaa tai ihmistä, joka olisi vaikuttanut minuun jotenkin suoraan, koska mä luulen, että mä tulin siihen omaan poliittisen ajatteluuni ihan itse vain niin kuin, havainnoinnin avulla, että sitten jostain syystä mä olin niin kuin, kaikkea niin kuin epätasa-arvoa vastaan ja niin edespäin. Mä en tiedä, mistä se tulee. Se tulee jotenkin sisältä. Mutta ehkä mä haluaisin kiittää vaimoani, että vaikka hän itse ei ole kovin poliittinen ihminen, niin hänellä on ollut aika paljon kärsivällisyyttä minun kanssa, että esimerkiksi nyt hän hoitaa lapsia ja mä voin nyt keskustella noin teidän kanssa. Joo, chatista tuli kiitosta armeijalle, joka ei ole niinkään tullut sotavoimina kiitosta, mutta sille kokemukselle, millä niin katselija tai meidän chatin osallistuja, niin oli kokenut, että tullut nuoresta pojasta mieheksi. No, ja sitten tämä sama ihminen toi kiitoksen myös omille kiusaajilleen, joiden ansiosta hän on nykyään viisaampi ja osaa suhtautua maailmaan niin kuin avarammin. Ja joo, minä itse olen tosiaan oikeastaan voisin sanoa kiitollinen kaikille niille ihmisille, ketä olen kohannut tässä niin kuin poliittisen urani aikana, vaikka itse en ole poliitikko. Niin silti kaikista näitä keskusteluista, mitä on saanut käydä ihmisten kanssa, ne on avartaneet minun niin näkemysten maailmaa. Ja just se, että kun kuulee niin ihmisten ajatuksista, miten on hyvä tai mikä tarvitsisi parantamista, niin se aina niin tuo mulle semmoista ymmärrystä siitä, miten tämä maailma toimii. Kiitos tosi paljon. On ollut ihan huikea jutella teidän kanssa, ja niin tässä vaikka alussa vähän olikin silleen, että toinen on Vasemmistoliitosta, toinen on piraattipuolueesta, minä olen piraattipuolueesta ja näin päin pois, niin kuitenkin loppujen lopuksi me ollaan ihmisiä, me ollaan kaikki matkalla kohti parempaa yhteiskuntaa. Mä haluan uskoa siihen, että me ihmisinä pyritään kohti hyvää ja pyritään ihmiskuntana pysymään elossa. Onko teillä jotain kivoja striimin viimeisiä sanoja, mitä tulee mieleen? Mä voin sanoa, että pizza hoitaa mun lapsia tällä hetkellä. Joo, ei mulla muuta. Kiitos teille.
Kiitos, ollut ihan huikeeta. Mä pistän nyt tuota tämän mikin kiinni tästä ja tuota, mä tuohon tähän toiseen tuota, skeneen vaihan ton kiitostekstin, vaihan sen päälle ja tuota, kiitän katsojia. Meillä oli tässä koko ajan muutama semiaktiivinen katsoja. Marek ja Elina nyt ei ole enää tota, hetkinen, joo, siis heidän kamerakuvansa tässä ei enää näy. Mä kiitän katsojia osallistumisesta ja tuota, pistän tämän striimin kiinni. Jos te haluatte vielä Marek ja Elina jotakin ajatuksia jakaa tässä jälkeenpäin, niin on mahdollista, mutta voi myös poistua, jos haluaa. Kiitos katsojille.